Näitä valtiontalouden säästöjä on ihan välttämätöntä tehdä. Me emme siitä pääse karkuun. Olisipa tässä aitiossa ketä tahansa, niin valtiontalouden säästöjä on välttämätöntä tehdä. Miksi asumistuesta? Siitä syystä, että asumistukimenot on kasvanut erittäin kovalla kertoimella, miljardilla eurolla 10 vuoden aikana. Ja nämä on näitä isoja pääluokkia, niin kun joudutaan hakemaan säästöjä isossa mittakaavassa, kun valtion talous on näin vakavassa tilanteessa, niin joudutaan katsomaan näitä isoja pääluokkia. Näistä asumistuen tuen säästöistä, niin näissä on tehty erittäin tarkkaa harkintaa, että miten näitä kohdennetaan, ja pyritty tunnistamaan ne tavat, miten voidaan esimerkiksi lapsiperheiden osalta, vaikkapa se perusomavastuun lapsikertoimen korottaminen, niin pystyttiin ottamaan siinä niin kuin huomioon ja sitä kautta pehmentämään sitä vaikutusta hiukan lapsiperheisiin. Sitten olemme tehneet tämän tyyppistä työtä. Ja sitten haluan myös muistuttaa siitä, että kaikkein heikoimmassa asemassa olevat ihmiset, niin toimeentulotuen varassa elävät ihmiset, niin toimeentulotuki on se turvaverkko, joka varmistaa sen, että ihan kaikkein heikoimmassa asemassa olevat ihmiset niin eivät putoa synkkyyteen.